Olemme yksi Satakunnan suurimmista sähköasennusliikkeistä. Teemme sähköasennuksia teollisuuteen sekä uudiskohteisiin vakaalla ammattitaidolla. Meille kaikkein tärkeintä on aina ollut laatu ja asiantunteva palvelu. Mikeltekin omasta valtavasta varastosta löydät laajan valikoiman esimerkiksi laakereita, hihnoja, ketjuja ja muita voiman siirtotuotteita, sähkömoottoreita sekä sähkötarvikkeita. Tilava myymälämme tarjoaa lisäksi niin yrityksille kuin yksityisille laajan valikoiman laadukkaita ja tunnettuja työkaluja sekä asiantuntevaa palvelua. Korjaamo on ollut pitkään Mekeltekin toiminnan ydin. Palaneen sähkömoottorin korjaaminen uudelleen käämimällä on monesti nopea ja kustannustehokas vaihtoehto saada täysin uudenveroinen sähkömoottori. Jos sinulla on ongelma, me ratkaisemme sen. Ota yhteyttä